Nyt on Eemi hyvät leikit. Hei Siri. Onko Eemi leikit? Ajatko sinä poliisi aita? Hei Siri, minä täällä. Oho. Kaatu. Kaatuko? Kaatu. Oi, sitä leikittää kuule. Joo, mulla on nyt tässä lisää mikki kiinni, niin mulla pilikillä on testasi, niin ihan hyvin tuulenvaimentaja tuolla, niin se on tuommoinen nappikuuloke. Toimii. Toimi, niin. Eikö toimi? Joo. Kyllä se Eemikki sillä kovasti jo rupaatteli. Joo, viikon loppuhan se tästä alakkaa. Viikonlopun viettoja. Näin poispäin. Minä tuossa näytän jossain vaiheessa, niin minä olen tilannut semmosia hauskoja jääkiekkoaiheisia juttuja, niin tässähän MM-kisat lähestyy, niin jännittävät MM-kisat lähestyy, niin semmosia on vähän dillannut. Tuossahan minun piti näyttää, niin on muuten... Minäpä näytän tuossa, kun on tuo järjestelmä. Mitä painoit? Niin tässä kun on tuota niin... En mitään! Hetkinen, meikä näyttää. Tässä on tämmönen ohjelma, tämä. Eli tässä on tämä... Tämä järjestelmä, mikä näyttää tuo hälytysjärjestelmä tai turvajärjestelmä, niin tuosta näkee suoraan esimerkiksi lämpötilat. Näkee paljonko on olohuoneessa lämmintä, 22.5, eteisessä 23.1. Tiskikaapissa 19.4. Elikkä tällä näkyy niinku kaikki. Ja sitten minä pystyn tämän sovelluksen kautta tätä verisuruuden ohjelmaa. Elikkä vaikka joku olisi tulossa käymään teille, niin minä pystyn tämän suoraan tästä niin puhelimen kautta ottamaan tuon hälytyksen pois pieltä. Ja sitten pystyn niinku ajastamaan, että elikkä se lähtee tämä järjestelmä pieleen tiettyyn aikaan illalla ja tiettyyn aikaa sitten aamulla pois, että pistämme automaattisesti, että se on tuota, niin ei tarvitse sitten käsiohjella, kun pistää automaattisesti tuo homma. Ja tässähän ei tosiaan makkuhuoneessa ei ole niitä kameroita, että ei ne sieltä pysty kahtomaan, että mitä siellä makkarissa tehdään. Mutta semmosia. Siellä on näköjään vaimo imettämässä Eliamia. Ei pysty näyttämään, kun näkyy tissi. Ne vaan tissi näkyy, niin ei pysty näyttämään. Kun aika monella siellä varmaan rupesi seisomaan. Aika monella rupesi seisomaan. Ruppas tämä tämän kättä, kun Aika moni varmaan ruppas händylle, kun näkyy tissi. Tissi vilahtas, niin pakko olisi pikku näpyt vetäistä siinä illan päivän päälle.
Oi, mutta tänään on meikäläisellä pillunnuolelta päivä ja ajattelin noilla illalla kunnolla pillua ja antaa vaimolle kunnon hölkyn kölökkyä. Oikee olaan takko. Minkä nuorena oppi, niin se vanhana taitta. Meikä ottaa nyt täältä toimistosta, niin meikäläisellä ei ole kaljaa, vaan meikäläisellä on täällä vissyä. Tai että hän tuosta rammlöösä. Meikäläisellä ei kato niin... Meikä ei tuota alkoholipuolta käytä ollenkaan. Että välillä nuuska. Tupakkia ei tule enää poltettua, mutta... Mullahan on ne nuuskat, mitä minä käytän, niissä ei ole edes tupakkia. Niissä on nikotiinia vaan. Tuomosta. Niissä on plekkiä nikotiinia, ei ole mitään tupakka tai niissä. Kyllä tuo vissi on hyvä, ai. Mutta, ei muuta kuin viikonlopun viettoa ja näihin kuviin ja näihin tuomioihin.